Tervetuloa ohjelmaan. Ohjelmaan, jonka nimi on Säkki, Videosäkki. Ja minä olen Lähde, Ville Lähde. Ja tämän ohjelman aihe on Bond, James Bond. Kyllä, eli meidän aihe on tänään James Bond, tuo maan mainio brittiläinen supersankari, salainen agentti, joka on tehnyt tässä niinku komean filmiuran, siis ei tämä itse agentti, vaan hänestä on tehty monta leffaa. Eli siis tämähän liittyy osana tätä tämmöistä Bond-kokonaisuutta sitten, kun me tehtiin tuossa hikisissä leffanörteissä, eli Karon ja Raulin kanssa tehtiin Bond-spesiaali tässä juhliaksemme tätä 25 Bond-elokuvaa, joka saa Suomen ensi-iltansa sitten 3. päivä. huhtikuuta tätä kuluvaa vuotta 2020. Se menee vähän ikävästi Cinemadromen päälle. Varsinkin ajatellen sitä, ottaen huomioon tämän meidän live-lähetyssuunnitelman, niin se on vähän ikävää, mutta me kyllä keksytään jotain sitten, että miten me järjestetään tämä live-lähetys, mikä pitäisi kertoa tästä ensi illasta, mutta siitä sitten lähempänä enemmän lisätietoja. No, muistakaa katsoa Karon kanavalta hikiset leffanörtit, James Bond-jaksot. Tässä on yläkulmassa on linkki siihen, jos ei linkki näy, niin mä päivitän tonne tämän videon kuvaustekstiin aina nämä jaksot. Ja myös jos Raulin kanavalla on jotain Bond-spesiaalinen, siitä myös linkki on tossa. Joo, ja mä päivitän näitä koko ajan sitten, että sitä mukaan kun jaksoja tulee. Toimikoon tämä Blu-ray ja VHS Bond-katsaus sitten vähän niin kuin extra featurena näille varsinaisille jaksoille sitten, joo. Kyllä, eli tässä jaksossa sitten käsitellään tosiaan niin kuin, ei niinkään ehkä Bond-elokuvia sinällään, koska ne käsitellään noissa hikisissä leffanörteissä, mutta tässä jaksossa enemmänkin käsitellään sitten näitä niin kuin Bond-julkaisuja. Ja mä en pysty käsittelemään niitä julkaisuja, mitä mulla ei oo, joten siihen on tyytyminen, mitä mulla tässä on. Bonditaan on siis julkaistu tosi monta kertaa Suomessa, koska ne on sangen suosittuja elokuvia ollut kyllä Suomessa. Ne on julkaistu VHS:llä useita kertoja, varmaan ainakin 3 kertaa vuokraversiona, ties kuinka monta kertaa myyntikasettina. Sitten on tullut DVD, siinäkin on useita kertoja julkaistu DVD:nä, semmoisia hienoja bokseja tällainen, mutta siis minä käsittelen nyt Blu-ray-versioita, koska ne mulla on kaikki hyllyssä Bondeista, ja sitten käsitten VHS, niitä ei ole kaikkia. Mutta käsitelläänpä ne, mitä sitten meikäläisellä on. Elikkä vuokrakasetti, VHS ja Blu-rayta on tässä mahtavassa Bond Blu-rayllä ja VHS:llä spesiaalijaksossa luvassa. Joten eiköhän kuulkaas mennä katsomaan sitten jo. Woohoo! Ai, mennäänpä sitten tänne Bond-hyllylle, ei ole tässä Bondia, täältä löytyy Bondia. Ja hei, mä löysin itselleni housukin jalkaa, jos mietitte, että mä oon täällä munasille unboxaan. Ei se edes mitenkään erikoista, mutta kuitenkin, you get the point. Aloitetaan sitten tästä, salainen agentti ja Dr. No, elikkäs. Tässä on ensimmäinen Blu-ray-julkaisu sitten tästä filmistä. Sen tunnistaa siitä, että tämä nimi on tosiaan suomeksi salainen agentti ja Dr. No. Sitten tässä on tämä 1080p-logo ja julkaisijanahan on luonnollisesti FS Film, missä se lukee MGM ja FS Film. SF, eli no joo, tuossa jos tämä viittisi joskus tarkentaa tuohon, niin sitten niin tuosta huomaisi, että siellä lukee tosiaankin niin kuin SF Film. Joo, no niin, FS Film Oy. Ja siis nämä tosiaan kaikki nämä, missä on suomenkieliset kannet, niin ne oli, silloin MGM:llä oli edustus Suomessa, niin FS Filmi, SF Svensk Film Industrin kanssa, niin ne tuli sieltä sitten. Ja tässähän on kansi on tämmöinen sangen uudehko, ja mä en ole vittu ikinä tajunnut sitä, että mikä siinä on näissä vanhoissa julistetaiteissa, mikä siinä on, että sitä ei voida käyttää. Okei, mä ehkä osaan selittää se vastaus tulee tässä myöhemmin videolla, mutta sinänsä tää on ihan hieno kansi, että photoshopattu kyllä, mutta niin kuin ihan hyvin kapturoitu Bond-tunnelma siinä, ja sitten täällä on takakansiteksti, ja sisältää myös läjän ekstraa. Tässä näissä on kaikissa on Bondeissa, näissä varhaisissa on about samat Bond-ekstrat, eli on ohjaaja ja näyttelijän kommenttiraitaa, näyttelijöitä ja tuotantotiimien kommenttiraitaa, ja sitten on näitä
Bond, Across the World ja näitä tämmöisiä niin kuin kuvauspaikkadokumentteja ja semmoisia. Ja sitten on tämä mun suosikki ekstra, se on tämä Inside Dr. No, siis joka Bondista näistä vanhoista on tämä Inside, se ja se Bond. Niin ne on mun mielestä hyvin informatiivista tietoa, ja mä oon paljon näissä hikisissä leffanörteissä guoltaannut sitä tietoa. Ehkä ne on vähän se, ne ei kerro mistään huonoista puolista kauheasti Bondin kuvauspaikalla, mutta tosi informatiivista ekstraa siinä on. Sitten, ja kuvahan on erittäin hyvin masteroitu 1080p-kuva, ja siis varsinkin tuossa meikäläisen OLED-telkkarissa kuva näyttää oikein muikealta. Ja näissä tosiaan on hyvä huomata, että Blu-rayissa näissä on kaikissa samantyyliset menut, käydään sitä kohta katsomassa. Mutta sitä ennen mä haluaisin esitellä teille VHS-kannet, missä tuolla, mutta en mä ylety, pitää hakea tikkaat. Haketaan tikkaat. Epä. Sieltä löytyy Salainen agentti ja Dr. No, eli Warner Home Videon toinen julkaisu tästä Bond-sarjasta. Mä kerron myöhemmin, sit kun mä saan ensimmäisen julkaisu jostain Bondista VHS-nä käsiin, niin kerron sitten tarkemmin, missä se ero on. Mutta kuten huomaatte, niin tässä VHS-ssä ja Blu-rayissa on ihan erilaiset kannet. Mä tykkään huomattavasti paljon enemmän tästä alkuperäisestä julistetyylistä. Tai itse asiassa mä en ole ihan varma, onko tämä alkuperäinen julistetyyli, mutta ainakin paljon vanhempi tyyli kuin mitä tässä Blu-rays. Ja tässä meni jotain nuotteja täällä taustalla. Onkohan se niinku Bond-temen nuotit tai jotain pistetty? Varsin nokkela. Siinä oli Dr. No. Hyvä aloitus. Vahva aloitus. Sitten meillä on heti seuraavaksi Salainen agentti Istanbulissa. Kyllä hän kävi sielläkin kyllä tekemässä tuhojaa. Ja jälleen kerran. Verrataan tähän tätä Blu-ray-kantta, niin ollaan samanlaisessa tyylissä ollaan tässä. Ja James Bond Istanbulissahan oli ensin ainoa Bond-elokuva, mikä oli kielletty Suomessa. Joo, niinhän se on uskomatonta, mutta totta. Mutta tosiaan tämän kieltoperuste oli, saattaa heikentää maamme suhteita ulkovaltoihin nähden, eli varmaankin elokuvatarkastamo hiersi tämä kohtaus, missä Bond hyökkää tänne Neuvostoliiton lähetystöön sitten. Ja ilmeisesti se pääsi sitten Suomessakin kankaalle, kun tämä kohtaus leikattiin sitten. Näköjään tässä on 12 euroa aikanaan on maksanut tuosta elokuva-aitassa. Tämä on ihan elokuva-aita hintalappu. Ja kuten huomaatte, tämä on jälleen kerran ensimmäinen Blu-ray-julkaisu, koska siinä on Salainen agentti Istanbulissa, lukee suomeksi kyllä. Ja julkaisijana edelleenkin FS Film. Tai SF, Svensk Filmindustri, on pohjoismainen levittäjä. MGM on tuotantoyhtiö, ja sitten MGM on tuotantoyhtiö ja maailman levittäjä, ja sitten SF, eli Svensk Filmindustri, on ilmeisesti niin kuin pohjoismainen levittäjä, ja sitten FS Film on Suomessa sen levittäjä sitten. Wonderful, tätä mulla ei olekaan VHS:llä ollenkaan, että sitä te ette nyt näe, mutta niin kuin niin, ei mulla nyt kaikki oo. Eikä tarvi ollakaan kyllä. Tää nyt tarvis kyllä olla, mutta ei nyt oo. Kultasormi, elikkä Goldfinger. He's the man with finger in Rowley's ass. Toi jäi toi biisi soimaan mun päähän tosta meidän hikiset leffanörtit kuvauksista. Jos siis ihmettelette, mitä helvettiä mä äsken lauloin, kannattaa katsoa se jakso. Vittu kun tää on niin huono tarkentaa tää mun kamera. Ja sit mä vielä tökkään tota. Ei se tälläin tarkena, mun pitää tökätä tätä ruutua. Noniin, mutta joo. 007 Kultasormi, edelleenkin ollaan sitten, jälleen kerran ollaan ensimmäisessä Bond-julkaisussa sitten. Ja hyvä julkaisu onkin, tässä on edelleen samat mahtavat ekstra kyllä, mutta tyyli on uskollinen näille kahdelle edelliselle Bondille on sitten samankaltainen kyllä. Hienoa matskua, sinne meni, hienoa matskua. Ja jos minulta kysytään, niin kyllähän tää Kultasormi on Bondien parhaimmisto. Siinä missä tosiaan niin kun,
Dr. No ja Istanbulissa on vähän sellaista harjoittelua, niin tää on se filmi, mikä räjäytti sitten pankin. Pankin, että niin kuin 007 oli tullut jäädäkseen, kyllä. Hieno filmi ja klassinen Bond-elokuva sitten se. Mennään eteenpäin. Pallo Salma, jee, jee, jee. Jee, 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 kyllä. Ja huomaatte, tää tosiaan niin kuin tää mun Bond-kokoelma alkupään koostuu lähes täydellisesti näistä alkuperäisistä ensimmäisistä julkaisuista. Mä en oikein osaa sanoa, onko näillä sitten jotain erityistä kysyntää näitä suomenkielisillä kansilla niin kuin Bond-elokuvista, mutta voi olla, että on. Voi olla, että joku sieltä kotikatsomassa ehkä saattaa olla kiinnostuneita nimenomaan suomenkielisellä nimillä keräämään näitä. Mutta siis haluan painottaa sitä, että tosiaan levyjen sisältö on samanlainen kuin näissä kaikissa, kun siis niin kuin myöhemmissä julkaisuissa ja ensimmäisissä julkaisuissa, kyllä. Sitä vaan sitten niin kuin edelleen 4K-julkaisua odotellessa, joka varmasti jossain vaiheessa tulee. Siis näähän tässä Dr. No'ssa oli se dokumentti näistä Bondien masteroinneista, mikä on ainakin mulle tosi mielenkiintoista. Oli kun masteroitiin näitä Bondeja, ne on 4K:lle, ne filmimasterit on siirretty. Ja käsittely on tapahtunut sitten myöskin. Ilmeisesti, että sitä se dokumentti ei vastaa siitä, onko käsittely tapahtunut 4K-formaatissa. Todennäköisesti on, mutta niin kuin, en tiedä. Mutta siis tosi hyvin masteroitu, siis niin kuin color timing ja kaikki on kyllä täydellisen hyvää. Että siis esimerkiksi tässä just niin kuin Ursula Andress nousee sieltä mettästä, merestä, se klassinen kohtaus, niin se on kyllä niin kuin silmiä hivelevää se sinisyys ja ihotonet ja nämä skintoneja. Kaikki tämmöiset väritoisto on kyllä niin kuin todella, todella insiluokkaista, että kyllä toi näyttää hyvältä kotivideossa. Verrataan näitä. Tää on mun mielestä hienompi kuin tämä. Saankaa rehellinen mielipide. Joo. Mutta anyway, tässä on Warner Brosin jälleen kerran toinen julkaisu. Ja mähän sanon, että mistä sen tietää. No siis tästä Warner Home Video -logosta. Kaikki VHS-kirjailijat, jotka vähänkin harrastaa näitä, niin tietävät tämän erotuksen. Eli verrattuna tohon, mulla ei olekaan vielä. Mä näytän sitten kohta sen vanhemman logon. Niin. Tää on siis toisen polven julkaisu, tai mahdollisesti kolmannenkin polven julkaisu. Ja oho, kattokaas mitä tänne on tapahtunut. Eli Pallosalma-leffan takakanteen on eksynyt kohtaus You Only Live Twice-elokuvasta. Eli siinähän on Donald Pleasence Blofeldinä. Ja tosiaan tää oli vasta seuraavassa Bondissa tapahtui näin. Mutta Pallosalma, hieno filmi. Mä muistin, että se oli ihan paska, mutta ei ollutkaan, kun mä katoin se. Eli tosiaan niin toi oli niinku se Bondi, mikä Kultasormen jälkeen niinku sitten lopullisesti sementoi, että okei, Bondit on tullut niinku. Tästä tulee semmoinen niinku jatkuva teema sitten. Niinku. Ja näitähän tehtiin niinku vuoden välein, että se on ollut kyllä melkoista tykitystä siinä. Ja sitten You only live twice. No niin, mutta hei, nyt ollaankin sitten jo skandinaavisissa julkaisuissa. Tai anteeksi, Nordic-julkaisuissa. Joku, tai mulle kuittailtiin edellisestä jaksosta, missä mä näitä Blu-rayta pläräsin, että Skandinavia ei ole sama kuin Nordic. Elikkä Suomi ei kuulu Skandinaviaan ilmeisesti, vaan Suomi kuuluu Fennoskandinaviaan. Ja sitten Nordic tarkoittaa näitä yleensä. Nämä on Nordic-julkaisuja, missä on siis niin kuin ruottiksi, norjaksi, tanskaksi ja suomeksi tekstitykseksi ja joskus islanniksi. Että se on niin kuin Nordic-julkaisu. Okei, okay. I stand corrected. Se on nyt Nordic-julkaisu sitten. Ja sen erottaa tästä ainoastaan tästä alkuperäisestä julkaisuista se, että tää nimi on englanniksi, mutta muuten levyn sisältö on sama. Ja täällä ilmeisesti, joo, tää on kaikella skandi, tai pitäisikin sanoa Nordic-kielillä on tää takakansiteksti. Eli muuta eroa tässä ei taida olla, muuta kuin kansipaperissa just. Mutta nyt tajuatte sen pointin, mistä mä oon hypettänyt tässä. Ja siinä on You Only Live Twice sitten, joo. Yksi mun suosikki Bondeista täytyy kyllä sanoa, että niin kun pentuna toi tuli useampaan kertaan katsottuna ja siis niin kun ihan vielä tänäkin päivänä se lopputaistelu siellä tulivuoressa, niin se on kyllä niin kun huikeaa ja katsottavaa kyllä. Mä en kyllä oikein tiedä, että tuliks tää jakso pihalle, missä me puhuttiin tosta jo, mutta anyways, ei se mitään. Me kannattaa katsoa se jakso, me puhutaan sitä enemmän sitten jo. On Her Majesty's Secret Service, eli sinä epäonninen
George Lazenby 007 on sitten tässä leffassa. Tää ei mun mielestä ole mikään Bondin parhaimpia, mutta ei suinkaan, ei nyt mikään huono filmikään ole, mutta kyllä se kannattaa katsoa. Tässä on valittu tämmönen photoshopattu tämmönen Thames-joki, ja mä en oikein tiedä, mistä tää niin kun idea on lähtöisin, että koska niin kun, mutta ei ole niin onnekas ollut kyllä täällä tää. Mulla on tässä vittu hotel video, Esseltä video. Tää on ainoa hotel video Bond, mikä mulla on, mutta siis nää on harvinaisia. Näitä on siis ollut joskus hotellissa, niinku sai ilmeisesti hotellin vieras sai lainaan tämmösen videon. Tai sit se on niinku pyöritetty siellä hotellin niinku kaapeliverkossa tai jotain semmoista. Mutta tää kansi ei oo yhtään se hienompi kyllä. Itse asiassa tää on tosi paska. Tää on niinku stillikuva leffasta. Tää missä Bondi on ton Muikkelin kanssa, kenen kanssa menee naimisiin sitten joo, mutta niin kun, ei oo kyllä mun mielestä mikään hieno. Mutta kuten huomatte, niin kun kanne, suomeksi on nimet ja näin poispäin. Ei oo takakansissa, ei oo mitään kuvaa. Olikos mulla tää Warner Home video julkaisuina? Tää oli se kyllä, se löytyy juu kyllä. Otetaan sitä. Tää on ainoa Bondi, mikä mulla on useampana VHS:llä. Siinä se on. Kattokaas nyt tää. Tää on niinku ehdottomasti kansien kingi kyllä. Se on alkuperäinen julistetaide. Ja hänen majestittisä salaisessa palvelussa Warner Home Video toisen sukupolven julkaisua on tämä sitten. Ja tässä on jopa takakansikuviakin, kuten oli myös Blu-ray-levyssä. Onko meillä yhtään samaa kuvaa tää? Taitaa meillä on tää, missä toi keskustelee Blofeldin kanssa tossa. Joo, mutta ei taida muita olla samoja kuvia sitten tässä Blu-rayssa, mutta kuten huomaatte, niin siinä on käytetty vähän samaa stilliä. Niillä on varmaan semmoinen press-kitti, mikä ne saa kannen tekijä tossa. Mutta siinä on kuule niinku up the ass hänen majesteettinsa salaista palvelusta, että ironista kyllä, että keskinkertainen Bondi on saanut mulla tämmösen royal treatmentin mun hyllyssä sitten, joo. Sitten Diamonds Are Forever, or for forever, are forever, joo. Kyllä, Sean Connery photoshopattuna tähän Blu-raylle. Ja mun mielestä vielä huonompi kuin toi hänen majestettansa salansa palveluksessa. Connery meni vähän pitkin hampain tähän leffaan, ja lopputulos ei ole kyllä mikään mun mielestä kauhean mairitteleva kyllä tämä filmi. Mutta ei tää siltikään, on tää silti vielä plussan puolella tää Diamonds Are Forever. Että ei tää suoranaisesti oo kyllä paskafilmi mun mielestä kyllä kuitenkaan. Joo. Mutta joo, huomaatte, että tää on sitten Nordic-julkaisu. Ei ole enää suomeksi tätä, että halvalla on varmasti ostanut sen jostain. Ja kuten täällä on taas samantyyppiset ekstrat, ja Inside James Bond on se juttu ainakin meikäläiselle kyllä, joka tykkää. Kysymys sinne, pistäkää kommentteihin, siis katsotteko te yleensä ekstroja siellä niin kuin, kotona? Ja jos katsotte, niin mitkä teidän mielestä on niin kuin, kiinnostavimmat ekstrat? Mä voisin joskus tehdä sitten spesiaalijaksoita kiinnostavimmat, parhaat Blu-ray ekstrat. Live and let die. Tässä on mun mielestä yksi ehkä Bondejen parhaita tunnareita, kunnarit teki sitä remakein. Joo. Live and Let Die, 007 Nordic-levynä. Siinä tulee SF-filmiltä sitten, joo. Hyvä Bondi, Roger Mooren eka Bondi. Tässä on tämmöstä coolia, tämmöstä vihreyttä tässä kotelossa kyllä. Olikos mulla tää Elät vain kahdesti, vittu? Oliko Elä ja anna toisten nuolla. Siinä se on. Tää on mun mielestä ollut näistä kansista ehkä niinku tähän asti paras näistä uusinta kansista, mutta onhan tässä nyt eri meininki. Tää alkuperäinen Elä ja toisten anna kuolla, voi sen niinkin ymmärtää, kyllä. Joo, onkaan toi peräti alkuperäinen kotimainen juliste, mistä toi on otettu siinä, mutta tässä meillä nyt on ensimmäinen mallioppi, esimerkki tästä Warner Home Videon vanhasta etiketistä, tai vanhasta logosta. Eli tämä on uusi, ja tämä on se vanha. Eli vanha on tämmönen, pyöree mallinen, kun toi uusi on sitten taas. Tää on tämmönen vaakunamallinen, ja tää vanha on tämmönen ympyrämallinen. Siitä te, rakkaat katsojat, jos te ette vielä tienneet, niin tunnistatte vanhan Bondin ja
Vanhan Bondi VHS ja uuden Bondi VHS. Tää taisi olla peräti leikattu tää Live and Let Die. Tässä on niitä karateliikkeitä leikattu, jos en nyt ihan väärin muista. Tai sitten ne leikkaukset koskee vain niinku tätä vanhempaa versiota, se uudempi on sitten leikkaamatta. Who knows? Mutta ainakin ne pikkukoppaset taitaa olla kyllä kaikki leikkaamatta. Uskokaa tai jälkää, että Bondejakin niinku leikattiin Suomessa elokuvateattereihin sitten. Että se on aivan aikamoista sikasensuuria kyllä. Yes, edetään Roger Mooressa The Man with the Golden Gun asiaa. Nonni, tässä on vähän samantyylinen toi. Samantyylinen habitus siinä Roger Moorella. Tätä mulla ei taida olla kyllä VHS:nä, ei ole missään nimessä. Mutta hyvä filmi, Christopher Lee on Scaramanga, vitun kova jätkä. Ja Roger Moore on James Bond, vitun kova jätkä. The Spy Who Loved Me, ui, vittu, niin. Nobody does it better. Ei mun suosikki biisejä Bondeissa, mutta kiistatta, tää on yksi mun mielestä parhaita Bondeja ever, kyllä, niin kun mä tykkään tästä. Mulla on tosi vahvat nostalgiset siteet tähän Bondiin, ja ihan sikahieno se Strombergillä on se, se tankkeri, mikä kaappaa ydinsukellusveneitä. Ja tosiaan, niin tässä on tämmönen hieno, tämmönen jopa peräti kubistinen alkuperäinen juliste tässä, niin kun tämmönen jostain syystä tämmönen palikkamainen, en mä tiedä, toi on... Mä jotenkin tykkään tosta tosi paljon. Ja kuten huomaatte, tää on Warner Home Videon ympyrä. Eli vanha julkaisu. Tää on näköjään myynnissä ollut Anttila 39 markkaa. Mä en oo ihan varma, onko nää kotelot alkuperäiset, mutta huomaatte, että tässä on isokokoiset molokannetkin periaatteessa. Ja Warner Home Video molokannet. Ja oi saatana, täällä on, mitä vittua, täällä on pallosalma toi, hei, mitä vittua. Uskomaton alkuavausjakso, se stuntti, kun se hyppää sitä vuorelta sitten, laskettelee alas ja hyppää, niin ai saatana, se on kyllä jotain semmoista, niin kuin, mikä on nähtävä uskoakseen neistä, kyllä. Jos et ole nähnyt 007 rakastuttuni Bondia, The Spy Who Loved Me, ja aiot elämässäsi katsoa yhden James Bond-elokuvan, tämä on minun suositus, tämä Spy Who Loved Me. Minulta sinulle, kyllä. Se kannattaa uskoa. Ja sitten mennään tähän hauskaan Bondiin, Q-raketti. Tämähän on tosi hauskat, kyllä. Tässä on kyllä niin kuin menty, todellakin Bond lähtee avaruuteen ja hienosti apinoitu Star Warsin näitä tosiaan näitä vaikuttavia elokuvatehosteita, kyllä. Se on hieno filmi, Q-raketti. No, vähän ehkä lälly lapsellinen filmi, mutta niin kuin kuitenkin niin se on. On se paikkaansa kyllä kaikista typeryyksistä ja puutuksista huolimattaan. Se on kyllä paikkaansa ansainnut Bond-kaanonissa kyllä mun mielestä. Ja tässä jälleen kerran kotimainen julkaisu. Tässä oli pitkään oli näitä Skandi-julkaisuja kyllä, mutta sitten ollaan taas kotimaisessa Q-raketti-julkaisussa FS-filmiltä. Ja jälleen kerran sama setti ekstroja ja tällainen niin kuin huutaen kirjoitettu takakansitekstit isoilla kirjaimilla kyllä. Että siitä myös tunnistaa nämä... Bondien julkaisujärjestyksen ja julkaisijat. Hei, multa unohtun esitellä timanttitovatikoisia Bondi VHS. Olihan mulla tämmöinenkin tässä. Herra jesta. Ja siinä on upea kansi, upea julistekansi ja upeat molokannet. Ei ole Warner Home Videolta, mutta upeat molokannet niin on sitten tässä. Onpas pölystä. Joo, upeat molokannet on tässä ja tosiaan niin hieno julkaisu. Ja Warner Home Videon ensimmäistä sorttiaan on kyllä tämä. Jihaa. Edetään sitten. Roger Moore pistää jälleen kerran parastaan. Tämä on yksi mun suosikkibondeista jälleen kerran. Erittäin salainen ja tämänkin mä oon pentunen nähnyt tosi monta kertaa. Ja tässä mun on ihan pakko seteerata Blofeldia, joka pudotetaan savupiippuun sitten siinä alkutekstijakson lopuksi. Mr. Bond! Se oli aina pentuna niin kuin tosi hauskaa katsella se. Mä kattelin sitä monta kertaa, aina kun Bondi pudottaa sen sinne. Rullatuoli potilaan pudottaa savupiipusta alas, niin se on kyllä hauskaa. Ha. Nonni. Oo, mutta niin kuin, joo. Eli erittäin salainen suomalainen julkaisu Bondista. Ja tää noudattaa tätä samaa värimaailmaa kuin nämä ensimmäiset näköjään. Tämmöistä niin kuin vähän... Onko peräti niin kuin sama tuolla taustalla toi... Tuommoinen GoldenEye tuossa. On varmastikin jo. Ja sama logiikka. Bond, nainen.
Bond nainen ja sitten joku stilli tuolla silmässä tuolla takapäivässä. Monessakohan tää teema on? Tässä oli, Q-raketissa oli. Jostain siis tässä ei oo, eikä tässä, livennettäessä, eikä on myöskään Diamonds Are Foreveri. Hei, se johtuu siitä, että hei vittu, onks näissä eri kuvat sitten näissä uudemmissa julkaisuissa sitten? Voi olla ihan hyvinkin. No, hei, siinähän tää syy löytyikin sitten, joo. Nää on vissiin niinku eri kansilla. Onni. En mä tota tiennyt, koska ei mulla kaikkia bondeja, ei mulla kaikkia julkaisuja voi olla, niin. Mutta niinku tässä on yksi mysteeri ratkaistu sitten, joo. Enpä tullut ajatelleeksikaan totta. Siinä näköjään on. Eri kannet on noissa. Sitten on Octopussy. Moni on mielestä yksi Mooren parhaista James Bond-filmeistä. Mun mielestä, kun mä nyt katsoin uudestaan, niin ei se nyt ihan kauhean erikoinen. Ei se nyt huono filmi on missään nimessä, mutta niin kuin vähän ehkä semmonen, ehkä vähän vaisu. Mutta sitten, ui, nyt on dimanttia, nyt on nostalgista dimantin kovaa tavaraa. A View to a Kill. Wow, ui. A View to a Kill. Yeah, vittu, Duran Duranin biisi. Ihan sika hyvä. Ja Karo saa sanoa, mitä hän sanoo, mutta siis A View to a Kill on mun mielestä yksi hienoimpia Bond-biisejä. Ja tässä on monta hauskaa juttua. Tässä on toi Christopher Walken on pahiksena. Sitten tässä mulla on tää VHS. Tää on kyllä, mä oon aina tykännyt ihan sikana tästä julisteesta. Tässä on niinku vauhtia ja vaarallisia tilanteita tässä julisteessa kyllä, että niinku tää olisi ehdottomasti pitänyt olla kyllä niinku Blu-rayn kannessa kyllä. Tää on mun mielestä mahtava tää Golden Gate Bridgeä sisältävä juliste. Siinä on Warner Home Videon tää toista sukupuolta oleva julkaisu. Joo. Mä kusetinkin. Mulla on vaan kannet. Tää on oikeesti täällä. Mä pistin vaan kannet tähän. Tässä on Arthur. Mutta yritin kusettaa teitä. Sori siitä. Mulla ei oikeesti tätä kuoleman katsetta VHS:llä. Mutta tää mulla oikeesti on tämä Skandi-levy tai Nordic-levy. Ei hitto, Kultasormi unohtui kokonaan näyttää. Kultasormi alkuperäisellä Warner Home Video-logolla ja hienolla julisteella. Tässä on kyllä mun mielestä hyvä idea tässä. Kultaseksi värjetty nainen ja siitä heijastuu Bondi sitten. Siisti idis. Verrataan sitä tähän Kultasormi. Mä tosiaan, ehkä mä tykkään tästä. Tässä on kaikissa kyllä vähän tämmönen samanlainen tyyli kyllä. Se on ihan hienoa se. No niin, siinä on Kultasormi. Ja minä valitsen koska tahansa toi. Ja kyllähän tää niinku molokansin vaikuttava massiivinen molokoko on kyllä semmonen, mikä hurmaa miehen kuin naisenkin puhtaalla alkukantaisella moloenergiallaan. Niin, molo. Sieltä löytyy niinku, sieltä löytyy, molossa löytyy sen salaisuus. Ai saakeli. Sitten lopetellaan kuule Roger Mooresta ja jatketaan Timothy Daltonia ja sieltä on Living Daylight. Sä jumalauta, mulla on kuule alkuperäinen VHS, ensimmäinen julkaisu. Ja tässähän huomataan, että nyt on Warner Home Videolla oli, vähän aikaa oli tämmönen pilvikantinen kansiluuk. Ja en mä tiedä, en mä oikein tykkää tästä. Mun mielestä nämä mustat on kyllä paljon siistempiä kuin tämmönen niin kuin pilvihuntu verhonen, mutta yeah, tää takakansi on kyllä hieno. Ja Living Daylight Skandi-levy, Nordic-levy siinä SF-filmiltä, edelleen MGM ja 007 sarja. Mä muuten pistän aina tähän videolle, pistän näitä linkkejä tonne Videospaceen, että voitte ihastella näitä kansia sitten omassa linkissään sitten kaikessa rauhassa. Ja vaikka kuunnella mun höpöttele taustalla siinä. Mutta tässä on tosiaan jo vaaravyöhykkälä. Ei tätä nyt kauhean yleisesti. Siis, jos pitäisi. Mikähän olisi semmonen VHS niin kuin harvinaisin bondi? En mä oikein osaa sanoa. Ne on joko yhtä harvinaisia tai ei harvinaisia. Mutta ehkä 007 vaaran vyöhykkeellä saattaa olla tämmönen aika harvoin myynnissä nähty bondi. Ja tää on taas, onks tää. Joo, tää ei oo vissiin tota. Oho, tää on oikein Scotch-nauhalla. Yleensä tää pilvikantinen Warner Home Video on aina sitä satanan Germany Aqua-paskaa. Ja monet niistä on tosi huono kuntoisia näistä Germany Aqua-paskoista. Mutta siinä on vaaran vyöhykkeellä sitten, pistetään se sinne talta. Ja ihan ok startti Timothy Daltonin lyhyeksi jääneen Bond-uraan, mutta en mä voi sanoa, että se on mun suosikkeja kyllä. Sen sijaan mä tykkään paljon enemmän License to Kill, josta multa löytyy sitten tää tämmönen GoldenEye-tyylinen ensimmäinen Suomi-julkaisulla varustettu Blu-ray-levy. Ja
kyllä, multa löytyy myös sieltä mustakoppanen Warner Home Video kultaisella vaakunalla varustettu License to Kill, lupa tappaa VHS sieltä. Joo. Nythän me ollaan niinku, me ollaan, aletaan olemaan niinku 80-luvulla, joten niinku huomaatte, että nää julistetaidekin niinku tehtiin sitten enemmän tämmönen valokuvatyylisesti, mikä on mun mielestä vähän bummer kyllä, koska mä arvostan paljon enemmän näitä tämmösiä maalattuja kansia kyllä, niissä on oma tunnelmansa, mutta minkäs mahdat, se on aikakauden tunnusomainen piirre, niin mennään sillä sitten. Mä tykkään ihan sikana toi Robert Davion, mun mielestä yksi parhaimpia Bond-pahiksia, Sanchez, huumekauppias. Ja sitten Bondi niin kuin soluttautuu sinne. Tää on oikeastaan ainoa James Bond-elokuva, missä James Bond soluttautuu johonkin, sillä on niin kuin pidemmäksi aikaa. Ainakin näin äkkiseltään ajateltuna. Ja siis tää on vähän erilainen Bondi muutenkin, koska Bondi lähtee siinä vähän niin kuin omille teilleen sitten. Sitten niin kuin, ja License Revoked oli alkuperäinen nimi, eli lisenssi peruttu. Katso hikiset leffanörit jaksot, niin tiedät, miksi se nimi muutettiin sitten. Joo. Hyvä Bondi, tosi hyvä Bondi. Mielestäni Daltonin paras Bondi, kyllä. Sitten meiltä alkaa Brosnanin aikakausi. Ja joo, no niin, siinä meillä on skandilevy Pierce Brosnani ensimmäisestä Bondista. Ja vittu. Mä GoldenEyeta monet kehuu, mutta niin kun, mä en oo niitä, jotka kehuu kauheasti. Mutta siis sanotaan näitä, kyllä se on Brosnanin paras, mutta joo, jos multa kysytään, niin Brosnanin Bond-ura ei nyt kauheasti kyllä niin kuin meikäläiseltä ainakaan niin kuin, kehuja saa. Varsinkin kun siellä on rosterissa tämmönen filmi kuin Tomorrow Never Dies 007, skandilevy löytyy tästä. Siis mun täytyy sanoa, että tää on varmaan paskin Bond, niin kuin hands down. Se on paskin Bondi, saatana. Joo, mitä te ootte mieltä? Mun mielestä niin kuin, jos mun pitää valita paskin Bondi, niin vittu, siinä on paskin Bond. Tää ei oo mun mielestä erikoinen Bondi, mutta niinku Tomorrow Never Dies. Kaikki siinä on paskaa, vittu. Elliot Carver on varmaan paskin Bond pahis. Esim. Mä laitan, kuka tää on, tää Michelle Yeoh, niin se on ehkä paskin Bond-tyttö. Ei sillä, siis kyllä siellä tossu nousee, mutta siis se on selvästi tosi epävarma niinku englanninkielinen näyttelijä kyllä, ja niin se mitään kemiaa näytä olevan. Toimintakohtaukset on ponnettomia, ja sitten siinä on semmoisia vittu science fiction laitteita, esimerkiksi se poratorbero, mitkä syö niinku aluksi, ei vittu. No, The World Is Not Enough, niin ei sekään hurraohuutoja saa, mutta niinku se ei ole niin huono kuin Tomorrow Never Dies, mutta kyllä nyt aika heikko siltikin. Tämä on vaan tylsä. Tämä on tylsä Bondi. Ja toi on tää Starship Troopers muija, tää sanon, että tää Dennis Richards, niin ei sekään hurraohuutoja ansaitse. GoldenEye on kyllä parempi, selvästi parempi leffa, mutta The World Is Not Enough, niin Brosnanin Bondeista, niin se on kyllä kolmanneksi huonoin, kyllä, täytyy sanoa. Tästä tietysti voidaan olla montaa mieltä. Die Another Day, siis kaikkihan näistä on Brosnaneista on ollut, ootte huomannut, nämä on ollut Skandi-levyjä, Nordic-levyjä, nämä, mitä mulla on ollut. Mä en ole varmaan, onko näitä suomenkielisellä kannella julkaista, todennäköisesti on, mutta niin kuin, niitä mulla ei ole. Mutta Die Another Day, tää on niin vitun crazy. Tää on vähän niinku Moonraker. Vähän niinku remake Moonrakerilta, siis niinku älyttömyyden perusteella. Eli siinä mielessä mä arvostan Die Another Daytä, mutta niinku kyllä tääkin on kyllä siis niinku vakavasti ajatellen kyllä todella paska Bondi. Ja niin paska, että mä en oikein ehkä niinku edes jaksa puhua näistä Brosnaneista kyllä sen enempää. Mennään siirrytään sitten Casino Royale ja ui vittu. Elikkä Daniel Craigin ensimmäinen debyytti Bond, James Bondina jo vuodelta 2002 vai miten, 2006 kun tää on, no anyways, ei oo vuodesta tärkeitä, ne tulee sitten hikitse leffanörteissä, mutta Casino Royale, perkele, siinä on hyvä filmi, tässä on piru hyvä leffa, niin kun siis Bond, vähän niinku rebootataan tässä, että tässä on kovaa meininkiä ja tämmöstä niinku nykyaikaista toimintaa ja erittäin raju, ja Mads Mikkelsen, vittu se on, vittu king, Mads Mikkelsen on yksi ehkä parhaista Bond-pahiksista, ja tässä on tää näästi kidytyskohtaus, missä Bondia hakataan säkeillä, vittu se on kyllä uskomatonta tavaraa, siinä on hieno leffa, kaikin puolin Casino Royale kyllä, ja sitten taas niinku ollaan niinku satasessa, 100%, sitten tullaankin aika lailla nollaan, eli Quantum Solace on niinku todella iso pettymys, todella heikko tekele ja vittu ihan paska leffa ihan oikeesti, niin kuin, täysin perseestä kyllä. Siis tosi mitään sanomaton leffa ihan oikeesti, että siinä, tässä ei ole mitään,
mitään tota noin, niin kysettäkää siitä. Mulla on tämmönen pahvikantinen versio. Tää on suomenkielinen julkaisu, ensimmäinen julkaisu. Ja kyllä tää todistaa, että jos kerto tää on julkaistu suomenkielisellä kansalla, niin pakosti noin Brosnanikin on, mutta älkää huoliko, mä en lähde niitä kyllä niinku metsästään kyllä. Mutta siis joo, tosi keskinkertainen leffa, ihan kaikin puolin niinku. Mutta ei se sinänsä, siinä mielessä paska ole kuin toi Tomorrow Never Dies, mutta niinku, siis semmonen leffa, kun sä mietit sitä, mitä sen tapahtui, niin et sä muista sitä. Ja sitten vielä pari Bondia. Kiitos, että olet jaksanut näin pitkälle. Käydään nämä vielä läpi. Eli Skyfall. Tinbox löytyy tässä. Joo, hieno tinboxi. Oikein tyylikäs julkaisu ja oikein tyylikäs leffa. Vaikkei ehkä niin hyvä kuin Casino Royale, mutta niin kuin oikein hyvä Bond entry kyllä. Ja sitten jälleen kerran Daniel Craigin Bondeissa, niin taas ollaan korkealla, niin tullaan tosi nopeasti alas Spectreen, mikä on tosi paska Bondi, että niin kuin semmosia. Semmoset bondit meillä tässä oli tänään, että toivottavasti nautitte tästä pienestä presentaatiosta. Supersäkki! Ja sitten on vielä supersäkki ja siellä on yksi VHS-kasetti. Ja nyt te varmaan kysytte, että Ville, sähän esittelit jo kaikki James Bond-elokuvat, mitä siellä voi olla? No katsotaanpas, mitä täällä voi olla. Täällä on Visa Mäkisen filmi 000, agentti sellainen ja Kuoleman kurvit, ja tää on tosi erikoinen filmipostijulkaisu, että mä en tiedä mitä helvettiä filmiposti, ja tämähän on James Bondeista kaikkein kovin, niinku eiks niin, Visa Mäkisen kotimainen filmi vuodelta mitä 83, eli Bond parodia Suomesta, kaikki on tän nähny ja kaikki tykkää tästä ihan vitusti, eikö oo totta, eikö tämä ole totta. Kyllä, Visa Mäkistä on tulossa muuten tällä kanavalla lisääkin sitten, että kun tulee toi Visa Mäkinen 75 vuotta näytös, niin se kannattaa tulla kattoon. Joskus maaliskuussa se nyt oli, en muista tarkkaan, olisiko se ollut 25. päivä tai jotain, niin ui, silloin tätä herkkua tulee kyllä lisää, puhutaan tästä sitten vielä enemmän. Nyt tää jakso on ollut aika pitkä jo tähän mennessä, joten lopetellaanpa tästä. Joten tilaa kanava ja tilaa hälytykset, niin et missaa Visa Mäki -spesiaalia. Kerro mulle tuonne kommenteissa, mitä tykkäsit tästä jaksosta ja mitä pidät Bond-filmistä, mikä sun mielestä on paras Bond-leffa, onko sulla Bond-julkaisuja hyllyssä ja kenties kuvakin voisi olla ihan kiva. Että tämmösiä tälle ja toivottavasti olette tykänneet ja kiitos sinulle rakas katsoja, että olet vielä siellä ja katsoit tämän loppuun. Ja muistakaa tosiaan ne hikiset leffanörtikin. Minä olen puhunut. Moro! Get ready to rewind it.